Joo, kaikki tietää omaa hyvin kovan laukaukseen ja sillä on tehnyt tuhoja aika monta vuotta eri liikossa. Minkälainen joukkue on teidän ja minkälainen merkitys näillä on joukkueessa? Teemu on aika särmä jätkä. Että vähän liiankin esimerkillinen, että mä nyt sanon, että ihan kaikissa asioissa kannattaa ottaa hänestä mallia, kun siinä on vehkeet sopimuksen päälle. Ja, mutta senpä takia hän hoiteleekin sakko vastaava hommia, ja, koska hoitaa sen pyrin hyvin. Mites Teemu, minkälainen pelaaja Mäntylä on? Tuukka on tosi monipuolinen. Että ehkä tämän sarjan monipuolista paras pakki siinä, että pystyy hoitaa molempia ruutuja, hyökkäys- ja puolustusruutua todella laadukkaasti. Siinä Tuukan pelisalaisuukset on tosi monipuolinen. Minkälainen joukkue kaveri Tuukkaa ja minkälainen merkitys hänellä on Tapparalla? No, tietysti tiedetään joukkueen kapteeni, sekin kertoo jo vähän jotain kaverista, mutta taas Tuukka on ehkä vähän huolettomampi kuin mä. Että mä oon ehkä tämmönen vähän särmempi, niin kuin Tuukka sanoi, niin Tuukka taas on sitten vähän huolettomampi, niin ehkä meitä tasapainantaa vähän toisin. Mitenkä aikoinaan ne olette valinnut, että tästä on tullut puolustajia? No se vaan on ollut hyökkääkin joskus nuorena ja sitten vaan jossain vaiheessa vaan pakit on loppunut ja olen luistella takaperin niistä istutettu pakin paikalle ja sinne jääty, että ei siinä sen ihmeempää. En ole itse mitään sen ihmeempää valintoja tehnyt, että jos valinnat on sen valmentaja. Miksi Tappara? No Tappara, täällähän on kaksi euroa ja toinen on valittava ja nykyään ainakin niin aika iso kirvissyden on paikalla. Että en muista, että mikä silloin ihan pienenä, koska tässä on aika monta vuotta pelattu jo, että mikä silloin oli se kriteeri, mutta perheessä on ollut Tappara ja siitä se on jäänyt. Miten sitten suhtaan aikoinaan tullut puolustaa? No, ihan tarkkaan nyt en muista miksi, mutta aina mä oon pakkina vetänyt, että joskus kävin kokeilemassa hyökkäjän paikalla ehkä joku reeni, mutta ei sitä mitään tullut. Ja sitten kävin takaisin pakin paikalla, että se on vaan jostakin syystä ollut sitten aina se mun juttu. Miksi sulle Tappara? No silloin aikanaan, kun mä tulin tänne jo 94 opiskelemaan ja pelaan P-junnuihin, niin silloin meillä oli sen sama ikäryhmän, niin maajoukkuekaverit oli suurin osa Tapparasta. Niin se oli sillä lailla luonnollinen valinta sitten. Alatalo Matti oli silloin valmentajana täällä junioripäällikkönä ja oli vaikuttamassa siihen sitten, tuli meidän maajoukkueen valmentaja silloin ja oli vaikuttamassa siihen, että pääsin tänne Tapparaan pelaan junnoihin. Sitten hain tuohon Sammon lukioon opiskelemaan ja pari vuotta meni tässä ja sitten sen jälkeen siirryin divariin, niin tavallaan se Tappara jäi vähän niin kuin sydämme jo silloin junnuna ja sitten palasin 2006 ensimmäisen kerran ja kyllä se sitten sen jälkeen niin kuin tuntuu aika hienolta kotiinpaluuta nyt taas tuottaa. Mites Tuukka, sun mielestä omaa kautta, mitä on mennyt? No ihan ok mennyt, että ehkä enemmän kuin mikä tässä nyt vaikuttaa, niin joukkueella mennyt todella hyvin ja ollaan siellä missä tavoitteet on ollutkin, että kyllähän noi joukkueen tavoitteet tässä omien tavoitteet edelle menee. Että. Mutta ei ole valittamista, ihan ok ja onhan se mukava, kun on suurin osa peleistä voitettu. Että me voittamme jo hienoa tässä laissa. Mitäs Teemu, tummaiset omaa kautta? No mä komppaan aika vahvasti Tuukkaa, että kyllä se peilautuu niin vahvasti tuon joukkueen tekemisen kautta. Ihan mukavasti on mennyt, koska joukkueellakin on mennyt mukavasti, niin se on aina hyvä mittari mun mielestä. Huomaa jossain vaiheessa kautta, että mihin tämä kausi oikein tästä mennytkään. Se menee pirun nopeasti yleensä silloin, kun voitat enemmän pelejä kuin häviät. Taas on sillä lailla käynyt, että ei ole enää paljon jäljellä. Että joku tuo kliimaksi jäljellä, niin nopeasti on mennyt. Tappara on ollut hyvä kausi kaikin puolin. Niin kuinka innolla odotatte, kun playoffsit alkaa? No, onhan se aina hieno aika. Että se on kumminkin osa joukkueista on sitten omilla ja kaikki haluaisi pelata vielä keväällä. Ja kyllä se hieno aika on, että sitten otetaan tosissaan miehistä mittaa ja punnitaan, että mikä tämä joukkue oikeasti on tekoja. Minkälaista peliä Teemu Aallolta luvassa playereissa? No varmaan samanlaista mitä tähänkin asti, mutta toivottavasti aina pystyy sitten taas pykälän nostamaan sitä omaa tasoa. Niin kuin joukkueenkin tasoa pitää pystyä nostamaan, jos meinaa se keväällä pärjätä. Että ei tässä nyt enää mitään
isoja kaneja vedetä hatusta, että mitään niin kuin ihme muutoksia enää tulee, mutta pykälää parempaa aina pitää hakea. Minkälainen tämän kauden Tapparan miehistö on? Vahvasti joukkueesta on kyse. No, sitoutunut. Tosi sitoutunut ollut ja yhtenäinen, niin kuin Tuukka sanoi, että kyllä meillä sellainen hyvä tekemisen henki on tuossa ollut. Niin kuin ekasta päivästä lähtien, kun on porukka koolle saatu. Kyllä siinä porukka painaa kyllä hartiavoimin töitä sen eteen, että sitä menestystä saataisiin. Saataisiin vähän uutta trendiä tähän Tapparan touhuun. Sitä on nyt tullutkin, mutta ei tämä tietysti ikään riitä. Että parempaa tässä haetaan koko ajan, mutta kyllä meillä on hyvät mahdollisuudet. Loppuun vielä molemmille terveistä Tapparan faneille. Tuukka aloittaa. Ei mitään, samalla lailla jatketaan samanlaista kannustamista ja lisää väkeä vaan halliin ja enemmän panderolle. Että katsotaan, minkälaiset peruukit saadaan tämän vuoden playereihin hankittua. Sitten terveistä. No, hakee halliin vaan, että vielä on ollut tyhjiä paikkoja. Että, kyllä sinne vaan sankon joukon kannustaa. Me yritetään antaa kaikkemme kentälle, niin katsomaan huomaa sen ja kannustaa meitä sen. Kiitos.